No jaha. Ja? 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 Ne? Ne? Ei oo totta! No! Kuule! Oh. No, ootko sä miettinyt, että mikä sä antaisit sun lapselle nimen? Mä oon aina tahtonut vielä voiton kotiin. Entä sä? Ai mä? Niin. No, kyllä nyt on unelma sirpaleena, kun meni työpaikkaan. Ei oo helppoa. Hei sä, herra. Nyt olen mies. Mitäs te oot täältä noille sun lapsille nimissä? Olisivat nämä kolme. Usko, toivo ja rakkaus. Mutta suurin niistä on rakkaus. Hullu. Toivo melkein menetettiin! Onpa kaunis lapsi. Mitä niin oikeesti toivoo? Usko säilyy! Usko säilyy! Usko minun! Anna minulle minun lapseni. Menikö ne väärinpäin? No voi harmi.